Tosiaan moi vaan taas kaikille, tässä videossa käydään läpi tosiaan rakettikauppa.comin tilaukset noille syksyn pimeyteen. Ja muutenkin osa näistä tulee uuteen vuoteen. Eli tosiaan 2 tilausta on tehty. Ja käydään katsomaan, mitä nämä sisältää. Eli mä oon tosiaan avannut jo nää ja kattonut, että kaikki tuotteet on tullut. Mut nyt käydään nää tästä paremmin läpi. Hitto. Elikkä tää on vissiin tää mun uudempi tilaus. Hitto kun ei nyt pysy nää, mut tosiaan tähtisedetikkuja, muutama paketti. Nää on näitä perus. Niin tosiaan noita. Sitten sieltä paljastuu jo paljon tuotteita. Elikkä näitä miinapommeja. Näitä mulla on tässä tilauksessa piti olla ehkä, olisiko 5 tai joku tommonen. Ja sitten siinä toisessa on vielä, siinä aikaisemmassa niin on jonkin verran. Mutta tosiaan näitä ihan laadukkaita pitäisi olla. En oo ikinä miinoja ampunut, niin nyt tulee testiin. Tuolla on vielä jotain. No käydään tästä läpi. No on näitä Guassar Burst. Ihan perus ilmapommeja uuteen vuoteen. Mä en tiedä, niinku venetsialaisena, mä en tiedä ammuuko me mitään muuta kuin P1 silloin, mut siis uudeksi vuodeksi viimeistään. Sitten on, no siinä mun toisessa tilauksessa on näitä ihan hirveesti, mut nää on niinku tämmösiä pikku papattimattoja, tai tässä ei papatteja vaan spinneleet oikeastaan, mut juu. Sitten chili spinners. Mä yllätyin miten pieni tää paketti on. Sitten on pari pataa. Ekana on tää. Saa nähdä millainen on. Ei oo kaasti kehuttu tätä, mut kun alennuksessa oli, niin ajattelin, että vois ottaa. Sitten on isoja ilmapommeja. Thunder King. Juu. Tosta mä taas yllätyin miten iso se sitten oli. Sitten on äkänen anoppi. Tääkin oli alennuksessa. Tai itse asiassa tässä tilauksessa nämä kaikki oli, mutta tosiaan tuli otettu. Sitten on Big Boomeja. Paljon näitä on 3. Joo, 3 pakettia Big Boomeja. Niin tässä on näitä miinapommeja. Eli 5 pakettia oli miinoja. Sitten on vielä 1 paketti Big Boomeja. Sitten on vielä Bada Bang Bada Boom. Otin, koska nääkin oli alennuksessa, niin varmaan uutena vuotena teen ilmapommit testailuvideon. Mut sitten tosiaan, tää toinen tilaus. Elikkä tässä on enemmän kaikkea sälää. Koitan nyt saada noin tän auki tolleen kunnolla, mutta tosiaan näitä värillisiä tähtisedetikkuja. Muutama ja sit tossa on normaaleitakin. Niin otin noita, että koska noja F1, niin noita on hauska paukutella. Sitten sytytyspuikkoja, ehkä vähän niinku turha, mutta yleensä aina uutena vuotena, kun on hirveän kylmää ja tolleen, niin sytkärit ei oikein välin toimi, koska mulla ei ole mitään hyviä sellaisia. Niin näillä ainakin voi sytytellä juttuja. Sitten on näitä lentäviä hummeleita, pieniä. Sitten mulla oli siinä ekassa rakettivideossa mulla oli tällainen. Niin nää on tosi hienoja mun mielestä. Niin otin noita. Niitä on 2 kappaletta, joo. Sitten on vaikka tää tästä Maga Explosion. Varmaan ihan hyviä ilmapommeja pitäisi olla. Sitten on näitä Guassar Burst hommia. Niitä on yhteensä 3 pakettia nyt ollut. Sitten on noita samoja mattoja, mitä mä mainitsinkin, että niitä on paljon. Niin tosiaan niitä. Paljon näitä on 5. Taitaa olla yhteen. Sitten on näitä lisää näitä tikkuja. Sitten on, niin täällä on vielä 1. Sitten mulla on 2 chilispinneriä vielä. Mun vissiin tuli kaupan päälle siinä toisessa tilauksessa 1. Koska mä 2 omasta mielestä tilasin. Sitten on tämmönen sälälaatikko F1. Ihan jees. Tai en mä tiedä, mä tykkäsin näistä kaikista sälälaatikoista, mitä siellä oli, koska näitä voi rauhassa ammuskella missä haluu. Sitten on näitä, onhan nää vähän tarrautunutkin, mut
lisää miinoja. Sitten on vielä nämä 2 K18 pakettia. En mä usko, mutta nääkin näyttää ihan jees. Tässä on paljon sälää. Mut tosiaan tossa näkyy. Elikkä tommonen tilaus se tosiaan oli. Ja tulee varmaan ennen uutta vuotta jotain videoa, mutta tosiaan no näkyillään sitten kun näkyillään, elikkä moi.